Niin viimeisessä osassa oltiin vieläkin siellä ofir planetalla ja siinä kerrottiin maailman peruslaista eli rakkaudesta. Aika mielenkiintoista keskustelua oli siinä. Ja siinä vähän päästiin jo siihen yhteiskuntaan, millainen siellä Ophirissa oli. Eli siellä on kaikki niin kuin yhteistä, kaikki jaetaan niin kuin perheessä. Jos äiti tekee vaikka lapsille ruokaa, niin ei se pyydä niistä niin kuin rahaa. Teeksi, hei. Tai jos ei joku istuu sun sohvalle sun kaverin, että sä pyydä sitten rahaa. Niin samalla tavalla se, se perhe on koko planeetta siellä, eli kaikki jaetaan. ja niitä käytetään tarpeen mukaan, kun niitä ei käytä, niin niitä jaetaan eteenpäin ja edespäin. Eli jo, siinä on niin kommunismin ja sosialismin ja kapitalismin toimivat muodot tietyllä tavalla. Eli se on, se on niin hyvin toimiva siinä vaiheessa, kun se toimii ja tuolla toimii. Eli planeettaailman raha. Mutta nyt jatketaan tosiaan tästä luku 10. Planeettojen välinen veljeys. Tasongalla olevaan alanteeseen oli rakennettu pieni sievä amfiteatteri. Eli tämä on vieläkin siellä Katsoma oli täynnä ihmisiä ja kentällä esiintyivät hyvin eriskummalliset olennot. Ensin luulin esiintyjien pukeutuneen naamiasasuihin, kunnes huomasin heidän olevan aivan aitoja. Joukossa oli jättiläisiä, suurempia kuin Ofirin asukkaat ja heitä paljon pienempiä olentoja, melkein kääpiöitä. He olivat kauniita, vaikka heidän piirteensä olivatkin aika uudot. Suuret silmät ja pieni suu, oikeastaan heillä ei ollut lainkaan enää tai suuta. He olivat kauttaalta oliviin vihreitä olentoja. Lyhempiä ja laihempia kuin maan ihmiset. Jotkut olivat aivan meidän näköisiämme. Huomioon ne kiinnittyy ryhmään lapsia, jotka olivat amin näköisiä. Tosin heillä oli, erilaiset vaatteet. He ovatkin minun planeetaltani, Ami selitti. Jokaiselta planeetalta... <coughs> Selkeessä selkeässä artikuloinnissa. Ai miten muuta ajattelee. Okay. Jokaiselta planeetalta oli viisi tai kuusi edustajaa. He tanssivat käsikädessä audon melodian tahdissa, muodostaen suuren ilakoivan piirin. Kultainen ilmapallo lensi ilmassa pehmeästi. Kun se putosi kohti maata jonkun olennon kohdalla, hän tönäisi sen takaisin korkealle ilmaan. Kun ilmapallo putosi takaisin maahan, seka oli viimeksi koskenut pallon, tuli muiden planeettansa edustajien kanssa piirin keskelle. He esittivät kauniisti uuden tanssin, musiikin sulatuessa pehmeästi taustalla soiva musiikkiin. He esittivät kauniisti uuden tanssin, musiikin sulatuessa pehmeästi taustalla soiva musiikkiin. Samalla muut piirissä jatkuvat tanssiaan taustamusiikin tahdissa. Keskellä tanssinut ryhmä siirtyi takaisin piiriin, kun pallo osui uuteen ryhmään, joka meni vuorostaan tanssimaan ringin keskelle. Piiri pyöri edelleen rauhallisesti. Yleisö osoitti innokkaasti suositaan kunkin ryhmän esityksen jälkeen. Nuo kaikki ovat ilmeisesti eri maailmoista. Niin ovatkin. Jokainen ryhmä esittää oman planeettaansa tanssia. Myös yleisön joukossa oli olentoja eri maailmoista. Amfiteatteri oli koristeltu lipuin ja monia erilaisia aluksia oli pysäköitynä sen ulkopuolelle pysäköintialueelle. Aluksia seisoo myös ilmassa kentän reunalla, kuten meidän aluksemme. Kuka voit olla, kysyin. Voit olla missä? Minusta tuo näyttää kilpailulta. Kilpailulta? Eivätkä hyritä ratkaista, mikä ryhmistä tanssii parhaiten? Eivät. Mitä he sitten tekevät? Julistavat tunteitaan, viihdyttävät yleisöä kauniilla esityksellä, luittavat ystävyyden siteitä, opettavat toisilleen taitojaan ja nauttivat. Eikö muita paremmin tanssinut ryhmä saa mitään palkintoa? Esityksiä ei verrata toisensa, he oppivat ja pitävät hauskaa. Maassa paras ryhmä, ryhmä palkittaisiin. Niin ja muita ryhmiä nöyrytetään ja voittaa ryhmän jäsenten eko kasvaa, ami vastasi. Kilpailu on kovaa, mutta täytyy todella yrittää parhaansa, jos haluaa voittaa. Voittaa. Olla enemmän kuin muut. Jälleen kilpailua. ekoismia, Erottelua. Ainoa kilpailun muoto on itsensä kanssa kilvoittelu, itsensä ylittäminen. Ei sisarjan ja veljen vastaan kilpaileminen. Sitä ei ilmene veljeteen perustuvissa kehittyneissä maailmoissa. Sillä, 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 sillä siinä piilee sodan ja tuhon siemen. Ei kilpailu, ei kilpailu, mielestäni ole pahasta. Urheilukilpailussahan edistetään terveyttä, mutta pääpaino on aikaisemmin eläneissä arvostuksissa. Jalkapalloottelutkin ovat johtaneet sotaan. Maan stadioneilla ihmiset tappavat toisiaan. Se mitä näet nyt on tervettä, urheilullista ja taiteellista. Minusta se näyttää lähinnä leikiltä. Piiri, ympyrä maailman ja veljeiden universaali symboli. Mitä sinun rinnassasi oleva ympyrä symbolisoi? Se kuvaa ihmisyyttä. Entäs tuo siivekäs sydän? Se on vapaan, kehittyneen ja kaikkia, kaikkiallisen rakkauden symboli. Rakkaus yhdistää ihmiskunnan, huudahdin. Katselimme näytöstä Amin selittäessä. Jokaisella liikkeellä on merkitys. Tanssilla on oma kielensä. Miten kaunista, näkisipä isoäitini tämän, Muuten, mitä kelo on maassa? Isoäitisi nukkuu vielä ainakin neljä tuntia. Voisimmeko nähdä hänet täältä? Kyllä, maata kiertävän satelliittien ja linkkien avulla se onnistuu. Odotahan. Hän käynnisti alukseen monitorin. Maa ilmestyi kuvaruutuun hyvin korkealta nähtynä. Pian näimme myös isoäitin nukkumassa. Ihmeellistä, voitko nähdä koko maailman maailmankaikkeuden? Hei, hiukan malttia. Et taida tietää, kuinka suuri maailmankaikkeus on. En tiedäkään, tunnustin. Tunnemme useita miljoonia galakseja, siis kuitenkin vain lähimmät galaksit. Voimme nähdä etäältä lisää galakseja ennen kuin tiedä mitä niiden jälkeen tulee. Luultavasti vielä lisää galakseja. Mutta jo tämä monitori tyydyttää sinun tiedonhalusi. Muutama miljoona kalaksia riittää varmasti. <laughs> Nauroimme molemmat. Lisäksi voimme virittäytyä minkä tahansa maailman menneisyyteen. Miten se on mahdollista? Se on hyvin helppoa. Kaikki on monin tavoin tallennettu, mitään ei voi salata, kaikki tiedetään. Selitän sinulle yhden tallennusmenetelmän. Tuo kellova kultainen planeetta saa valonsa auringosta. Valo heijastuu planeetan pinnasta ja saavuttaa silmämme. Jotkut säteet suuntavat ylöspäin kohti avaruutta, ne siellä ikuisesti. Jos saamme tuon valon kiinni ja muunnamme sen, näemme tuon planeetan sellaisen kuin se oli ennen. Uskomatonta. Voi näyttää sinulle myöhemmin Napoleonin, Caesarin tai Jeesuksen toiminnassa. Ihanko totta? Voin näyttää myös sinun itsesi muutama vuosi sitten, mutta nyt haluan sinun oppimaan lisää Ofirista. Voimme nousta ja amfiteatteri jäi taaksemme. Hohtava alus ohitti meidät hyvin lähellä välätellen valoja. Myös meidän aluksemme valot välkkyivät, kun omi paineli nappuilta hymysuin. Keitä he olivat? Ystäviä Aluksen mallista päätellen he tulevat maailmasta, jossa kävin kauan sitten, he ovat iloisia ihmisiä, jotka huvittelevat mielellään. Mitä tuo valojen välättely tarkoitti? Se oli tervehdys, ystävyyden osoitus. Vaihdoimme lämpöä keskenämme. Kuinka tiedät sen? Etkö sinä tuntenut mitään? Ö, enpä luule. Se johtuu siitä, että et tarkkailla itseäsi. Jos olisit tietoinen itsestäsi, samoin kuin olet tietoinen ympäristöstäsi, havaitsisit monia asioita. Etkö kokenut iloa aluksen lähestyessä? En tiedä, en oikeastaan. Pelkäsin, että voisimme törmätä. Olit taas huolissasi, Ami totesi. Katso, tuo alus on samasta maailmasta kuin minä. Se on aivan samanlainen kuin tämä, al tämä alus. Ol olisi hauskaa tutustua planeettaasi. Vien sinut sinne toista, nyt siihen ei ole aikaa. Lupatko? Lupaan, jos sinä kirjoitat kirjan. Vietkö minut myös menneisyyteen? Myös sinne. Ja Sirjuksen hiakkaranoille? Sinne kivien sinut, Ami, ami hymyili. Onpa sinulla hyvä muisti. Vien sinut myös tutustumaan planeettaan, jonka olemme valmistaneet turvapaikaksi maan asukkaille laajamittaisen tuhon varalle. Tarkoitatko, että teidän mielestänne tuho on vääjämätön? lähestulkon Voitte välttyä tuholta, jos, o, jos opitte elämään sopusainossa luonnon kanssa ja keskenänne. Niin ja muodostamaan yhden ainoan valtion, maan, eikö vain? Niinhän asioiden pitäisi olla. Liiallinen ja nurkkakuntainen ö, paikallistunne osoittaa alhaista kehitystasoa ja egoismia. Jos on liian kiintynyt yhteen paikkaan, ei näe muiden paikkojen kauneutta. Maailman kaikkeessa on laaja, meidän tulisi ajatella ja rakastaa laajasti. Jotkut pitävät kotikadulla asuvia naapureitaan parempina kuin kaikilla maailmankaikkeiden muilla kadulla asuvia ihmisiä. He unohtavat, että kaikki ovat samanlaisia ihmisiä kuin hekin. Olet oikeassa, rajat pitäisi poistaa, Ilmakehä olkoon ainoa rajamme. Eikä sekään saa rajoittaa. Maailmankaikkeus on vapaa, rakkaus on vapautta. Emme tarvitse kenenkään lupaa tulla tähän maailmaan, emmekä mihinkään muuhunkaan maailmaan, jossa haluamme käydä. voiko kuka tahansa tulla tänne ilman lupaa? Tänne ja minne tahansa muualle Jumalan universumissa. Eivätkö nämä ihmiset suutu siitä? Miksi se siis häiritsisi heitä? Amina keskustelustamme. En minä tiedä. Minun on niin vaikea hyväksyä tällaista vapautta. Yritän selittää, Pete. Kehittyneet maailmat muodostavat universaalin veljeyden. Olemme kaikki veljejä keskenämme. Tulimmepa, tulimmepa mistä tahansa kosmoksen kolkasta. Kaikki ovat vapaita tulemaan ja menemään minne tahansa, kun he eivät vahingoita ketään. Mikään ei ole salattua eikä mikään ole kiellettyä. Galaksien välillä ei ole sotia, emmekä käytä väkivaltaa toisemman vastaan. Se on tyypillistä alkeellisille kansoille ja heidän muodostamilleen yhteisöille. Meidän keskuudessamme ei ole kilpailua, kukaan ei halua olla veljään parempi. Kaikki haluavat nauttia elämästä, mutta koska elämme rakkaudessa, saamme suurimman tyy tyydytyksen muiden palvelemisesta ja auttamisesta. Iloitsemme ollessamme muiden, muille hyödyksi. Meillä on kaikilla rauhallinen omatunto. Rakastamme luojamme ja olemme kiitollisia siitä, että saamme elää, että olemme olemassa. Itse elämä on meille hyvin yksinkertaista, vaikka meillä onkin paljon teknisiä apuvälineitä. Jos maan ihmiset onnistuvat säilymään hengissä ja he pystyvät voittamaan itse ja epäluulonsa, tulemme kaikki ympäri koko kaikkien auttamaan ja liittämään maan ihmiskunnan kosmisen veljeyteen. Jos saavutatte tämän, ei el elämänne ole enää tuskaista olemassaolotaistelua, vaan kaikki saavuttavat onne. onnen. Me annamme teille välineet, joiden avulla maasta voidaan tehdä onnellinen, rauhallinen, oikeudenmukainen ja yhtenäinen maailma. Kaikki tuo kuulostaa niin ihanalta. Koska se on totta. Vain totuus on kaunis. Kun palaat omaan maailmasi, sinun täytyy kirjoittaa kirja. Silloin on taas yksi ääni, yksi jyvänen lisää. Minä kerron heille ja he kaikki uskovat ja hylkävät asensa eläkseen rauhassa, sanoi. Ami katsoi minua silmät tuikkien ja pörrötti tukkaani. Tällä kertaa en tuntenut oloani vaivautuneeksi, koska en enää pitänyt häntä poikana, vaan aivan erikoislaatuisena viisaana miehenä. Voi miten viaton olet, etkä ymmärrä, että ihmiset sotivat ja kilpailevat raivakkaasti. Etkä tiedä, kuinka syvässä unessa he kulkevat, kuinka ankaria ja synkkiä he ovat. Maailman kaikkien tohtuudet eivät kuitenkaan ole synkkiä, vaan kauniita, Onko, onko kukkaketo sinusta synkkä? Ei, sehän on kaunis. Jos valtioiden ja armeijan johtajat loisivat kukkakedon, he muokkaisivat kukat luodeista eivätkä terälehdistä. Muokkaisivat kukat luodeista eivätkä terälehdistä. Niin, jos, jos maanjohtajat, no, no armeijat. Kukkien hentojen varsin sijaan he loisivat epäinhimisiä ja ankaria lakeja. Eikö minua sitten tulla uskomaan? Lapset ja lasten kaltaiset uskovat sinua. Useimmat aikuiset uskovat, että vain, vain kauheat asiat ovat totta. He kerävät tavaroita ja ihailevat aseita, eivätkä ole lainkaan kiinnostuneita siitä, mikä on totta ja kaunista. He kuvittelevat, että pimeys on valoa ja valopimeyttä. Aikuiset eivät usko sinua, eivätkä ole kiinnostuneita kirjastasi, mutta lapset tietävät, että totuus on kaunis aseesteinen. He vievät eteenpäin sinun kauttasi tulevaa viestiä. Se on edistystä. Meidän tehtävämme on tarjota apuamme ja palvella, mutta ihmiskunnan on myös yritettävä itse, itse edestään. Ja tähän nyt lukien huomautus, että tämä on kirjoitettu joskus 95 tai jotain, että tässäkin on menty, ollaan paljon mennyt tästäkin ajasta eteenpäin. Ihmiskunta on selvästi kyllä kehittynyt, vaikka vieläkin mennään väliä vähän pimeässä energiassa. Entä jos he välinpitämättä myyttään tuhovat maailman? Silloin meidän on toimittava samoin kuin tuhansia vuosia sitten. Pelastatta ne, joiden kehitystaso on hyvä, sanoin. Niin me teemme, Pete. Entä onko minulla 700 rakkausyksikköä? Yritin jälleen kerran urkia asiaa. Hyvällä kehitystasolla on jokainen, joka työskentelee rauhan edistämiseksi. Sellainen, joka ei tee mitään, vaikka voisikin, osoittaa välinpitämättömyyttä ja tekee itsestään rikoskumppanin. Hänessä ei ole tarpeeksi rakkautta, eikä hän siis ole hyvällä kehitysasteella. Ryhdyn heti kirjoittamaan, kun pääsen kotiin, sanoin hieman pelästyneenä nauroi minulle. Joo, se oli luku 10 ja se, seuraavaksi sitten jatketaan luvu, luvussa 11. Ja luvun 11 nimi niin on pinnan alla. Ja ilmeisesti tämä mennään samalla planeetalla vielä siellä Ophirissa ja ne si, lähestyy suurta järveä, eli si, siitä kohtaa sitten jatketaan. Ei mitään, jos tämmöiset videot kiinnostaa, niin tilaa tietysti kanava. Niin edespäin. Ja kanavat löytyy kaikkia muutakin mielenkiintoista. Voi liittyä myös Suomen Galaktisen liiton jäseneksi, jos kiinnostaa. Edistää näiden avaruusasioiden julkituomista ja tiedottamista. Ja siellä sitten jäseny kuuluu mielenkiintoisia jäsenlehtiä ja jäsenkorttia ja eksklusiivisia videoita ja niin kaikkia muutakin mielenkiintoista kontenttia. Suomen Galaktinen liitto.net, käykää siellä tsekkaamassa. Ylhäällä lukee jäsenyys, klikkaa sieltä, niin näkyy kaikki mitä jäsenyteen kuuluu meillä on aika hienot jäsenkortit ja niin edespäin. Ja niittejä pidetään ja muuta sitten ainakin kerran vuodessa ja niin edespäin. Ja neljä jäsenlehteä saat jo, kun liityt jäseneksi ja sitten tänä vuonna lopussa tulee vielä viides jäsenlehti sulle. Suosittelen. Nähdään tulevilla videolla. Joo, morjens.